Eli edelleenkin olen Päivikki Peltonen sieltä Kouvolasta ja Anu on sitten Eksoten puolelta. Saattaan osakokonaisuuden parissa edelleen työskennellään. Ja siinä aamupäivän esityksessä sivuttiin vahvastikin sitä kotisaattohoitoa ja nyt ehkä vielä enemmän pureudutaan sinne käytäntöön. Se, että kotisaattohoito onnistuu, niin sen edellytyksenä on hyvä ammattitaito ja niin kuin edellisissä esityksissä jo tulikin, niin se moniammatillinen yhteistyö. Ja oikeastaan yksi hyvin tärkeä asia on se, että hoitajilla on myönteinen asenne sitä tapahtumaa kohtaan. Ja esteeksi ei saa muodostua se, että potilaalla on huono kunto. Ja siinä korostuu se, mitä silloin aamupäivällä puhuttiinkin, että se huolellinen suunnittelu on hyvin tärkeää jo ennen kuin se itse kotiutus tapahtuu. No, kotisaattohoidossa oleva potilaan hoito voi onnistua hyvin helpostikin, voi olla hyvin lievä oireinen, mutta tämmöisiä suuria hankalia haasteitakin voi tulla vastaan. Tilanteet saattaa muuttua hyvinkin nopeasti siellä kotona ja oli se oirehoito lievää tai vähän vaikeampaa, niin kaiken perustana pitää tietysti olla se palliatiivisen hoidon linjaus ja palliatiivisen hoidon suunnitelma. Et ne on niitä perusedellytyksiä. Ja siinä tietysti korostuu se saattohoidon ennakointi, lääkityksen ennakointi, kaikkien oireiden hoidon ennakointi. Lääkelista tulee luonnollisesti olla ajan tasalla ja lääkärin on pitänyt se tarkistaa asianmukaiseksi. Turhia lääkkeitä ei kannata siellä listoilla enää olla, mutta riittävät kipulääkkeet ja tarvittavat kaikki muutkin lääkkeet on hyvä siellä näkyä. Eli tämä ennakoiva hoitosuunnitelma, niin se täytyy olla jo valmiiksi tehty hyvissä ajoin. No, tämmöinen ennakointi ei tietenkään pelkästään riitä. Tarvitaan tosiaankin myös hoitajien vankkaa ammattitaitoa. Tämä saattohoidon toteutus sairaanhoitajan ja lähihoitajan näkökulmasta, se on hyvinkin itsenäistä ja vastuullista työtä. Hoitajalla on hyvä olla tällaiset herkät tuntosarvet kuulemaan, mitä omainen, mitä potilas sanoo, mitä hän viestittää. Ja siihen hoitajan tietysti kannattaa hyvinkin herkästi reagoida. Monesti siellä on semmoista henkistä hätää. Voi olla myöskin hengellisiä kysymyksiä, jotka ahdistavat joko potilasta tai omaista. Se kotisaattohoito, sehän on tiimityötä. Siihen osallistuu luonnollisesti omainen, potilas, henkilökunta ja kaikki muut toimijat, ketä tämä hoitaminen koskettaa. Turvallisuuden tunne on niin kuin se tärkein tunne tavallaan, mikä potilaalla ja omaisella tulee olla, kun ollaan siellä kotona. Ja se, että potilas ja omainen tietää, mihin voi potilas sitten hakeutua vuorokauden jokaisena hetkenä, niin se lisää tietysti sitä turvallisuutta ja sen takia tämä tukiosasto on oltava niin kuin nimettynä valmiiksi. Ja myöskin se, että mihin he voivat milloin tahansa niin kuin soittaa, mikä on se puhelinnumero, niin se lisää myöskin potilaan ja omaisen turvallisuuden tunnetta. Ja se, että tämä hyvä hoidon suunnitelma, yhteystiedot ja hoitoon osallistuvien tiedot on potilaan ja omaisen tiedossa, niin se varmaan myöskin vähentää niitä päivystyskäyntejä. Ei tule niin kuin semmoisia ambulanssin soittoja sitten niin herkästi. Läheiset on tosi tärkeässä roolissa kotisaattohoidossa. He voi tietysti luonnollisestikin halutessa osallistua
tähän saattohoitoon. Ja meidän hoitajien tulisi muistaa, että heille varmasti painuu ihan ikiaikoihin ne muistot siitä hetkestä ja hoitajien ilmeet ja eleet ja ne sanat ja äänenpainot. Eli se, että tulisi hirveän tarkkaan miettiä, miten myös siellä kotona ollaan. Mutta se, että kuitenkaan niitä läheisiltä ei tule edellyttää tai vaatia sitä osallistumista. Ja jotenkin tässä vaiheessa haluaisin korostaa sitä, että erityishuomio pitäisi muistaa siihen, että täällä on myöskin nuoria lapsiperheitä tai perheitä, jossa se lapsi on se potilas. Eli se psykososiaalisen tuen tarjoaminen tulee olla matkassa mukana ihan koko sen prosessin ajan. No sitten jos ihan mietitään sitä kotikuolemaa, niin on tosi tärkeää jo niin kuin etukäteen miettiä ja ottaa se asia puheeksi. Miten se todennäköisimmin se kuolema tapahtuu ja mitä siihen liittyy ja miten sen jälkeen toimitaan. Ei ole kauaakaan, kun silmiin sattui sellainen artikkeli, jossa puhuttiin Valviraan tulleista valituksista, niin siellä yhtenä hyvin merkittävänä asiana oli se, että koettiin, että kuolema on tullut yllätyksenä, eli sitä ei ole otettu puheeksi. Eli siihenkin tulisi kiinnittää huomioon, että puhuttaisiin asioista oikealla nimellä. No sitten toki, kun tämä saattohoito päättyy, niin huolehditaan ja varmistetaan siitä, että läheiset selviää tästä surun taakasta. Meillä on Kouvolassa sellainen tapa, että se, kellä tämä hoitovastuu on siellä kotona ollut, niin noin kuukauden kuluttua siitä potilaan kuolemasta otetaan yhteydenotto siihen perheeseen ja sovitaan tällainen keskusteluaika, tietysti jos nämä läheiset niin haluaa, ja sitten mennään sinne kotiin keskustelemaan näistä asioista. Jos siinä on ollut jotain kovinkin ihmeellistä tai kummallista, niin silloin myös lääkäri lähtee sinne mukaan. Monesti ne on niin, että ihan hoitajan kanssa näitä asioita käydään läpi. No, sosiaali- ja terveysministeriö on antanut suosituksen, että jokaisessa sairaanhoitopiirissä pitäisi olla perustettuna palliatiivinen poliklinikka vuoteen 2020 mennessä. Tämän palliatiivisen poliklinikan roolina on tukea kotisaattohoidossa olevaa potilasta, hänen läheistään ja hoitoon osallistuvia toimijoita. Poliklinikalla tämmöisen toiminnallisen ryhmän muodostavat lääkäri ja sairaanhoitajat. Ja poliklinikan tehtävänä on koordinoida palliatiivisen ja saattohoitopotilaiden hoidon suunnittelua sekä organisointia. Ja poliklinikka tekee ihan tiivistä yhteistyötä alueen toimijoiden kanssa. Käytännössähän se on kotihoito Eksotessa. Siellä on tehostettu kotisairaanhoito. Mutta se voi olla tietysti myös seurakunta, erilaiset järjestöt, syöpäyhdistys esimerkiksi. Ja tietysti niin siihen liittyy monia muitakin toimijoita, fysioterapeutista ja muista toimijoista lähtien. Tämä psykososiaalisen tuen antaminen potilaalle ja läheiselle on ihan yksi tärkeimpiä palliatiivisen poliklinikan tehtäviä. Poliklinikka antaa tätä tukea niin potilaalle ja läheisille, mutta tukee myöskin hoitajia, hoitohenkilökuntaa toiminnoissa, antaa konsultaatiotukea ja järjestää tietysti koulutusta ja koulutustarpeita kartoittaa. Ja tällä tavoin se osaamisen lisääminen sitten näkyy siinä hoitotyössäkin. Mut poliklinikan myöskin yksi tehtävä on ylläpitää ja kehittää saattohoitoverkostotoimintaa. Ja se verkosto on todella niinku semmoisessa suuressa roolissa, että sitä osaamista ja hyviä käytäntöjä niin viedään sinne omaan hoitoyksikköön, missä saattohoitopotilaita hoidetaan. Nyt ollaan kerrottu vähän tällaisella yleisellä tasolla näitä ja sitten muutamilla sanoilla vielä
vielä erityispiirteitä niin Kouvolasta kuin Eksotestakin. Tässä näkyy nämä tekijät, mitkä tukevat Kouvolassa tätä kotisaattohoidon onnistumista. Aamupäivällä oli jo puhettakin tästä kotiutustiimistä ja lääkäristä ja kotihoidon osalta. Mutta vielä vähän tarkemmin, eli Kouvolassa kotiutustiimi toimii tällaisena vaativan tason asiantuntijayksikkönä, ja siellä on myös palliatiivisen lääketieteen erityispätevyyslääkäri, ja niin kuin sanoin, niin he aloittaa kolmivuorossa toimimaan nyt muutaman viikon päästä. Jokaisen potilaan kanssa käydään, potilaan ja tietysti läheisten kanssa käydään tällainen palliatiivinen saattohoidon linjauskeskustelu, johon osallistuu kotiutustiimin hoitaja, tämä lääkäri, ja niin kuin sanoin, niin potilas ja omainen, ja hoitaja myöskin kotihoidossa. Ja siinä suunnitellaan tätä hoitoa, ja niin kuin siinä aamupäivän keskustelussa käytiinkin, niin jo näitä lääkityksiä eri oireisiin ja ohjeistusta hätätilanteita varten ja oirekuvan seurantaa. Ja myöskin varaudutaan siihen, että mitä jos lääkitys ei onnistukaan enää suun kautta, niin varaudutaan eri tilanteisiin. Eli tämä on just sitä tärkeää ennakointia. Kotihoidon osalta saattohoidon osaamistiimit on aloittamassa toimintaa ja siellä toki koulutetaan koko henkilökuntaa. Tukiosastollakin toimii erityispätevyyslääkäri ja siellä on myöskin henkilökunta kouluttautunut. Palliatiivinen poliklinikka meillä aloittaa silloin marraskuun alussa. Ja se, että ihminen on saattohoidossa, niin se ei tietenkään poissulje sitä, etteikö tarvita erikoissairaanhoidon konsultaatiotukea. Eli meillä anestesiakonsultaatiota tarvitaan, jos tarvitaan vaikka epiduraalia tai silloin tällöin ja useinkin onkologian puolta konsultoidaan myöskin. Ja tämä psykososiaalisen tuen tarvetta ei varmaan liikaa voi korostaa missään vaiheessa. Eli sairaalapastorit meillä hyvin aktiivisesti käy myöskin kotona perheitä tukemassa. Ja Kymenlaakson syöpäyhdistyksellä toimii tällä hetkellä ihan säännöllinen tällainen tukihenkilöpäivystys tuolla Marjoniemen osastolla. Ja heillä on myös tukihenkilöitä käy kotona ja siellä on, heillä on myös sairaanhoitaja, joka käy perheissä kotona. No, Eksotessa palliatiivinen poliklinikka on oikeastaan aloittanut toimintansa jo 2011 hyvin pienimuotoisena toimintana, mutta nyt tässä hankkeen aikana, saattaen osakokonaisuuden aikana, tätä palliatiivista poliklinikan toimintaa on sitten kehitetty kovasti. Ja niin kuin tuossa äsken tulikin jo esille, niin poliklinikan päätehtävänä on vastata siitä saattohoidon suunnittelusta ja organisoinnista. No, meillä potilaat ohjautuu sinne palliatiiviselle poliklinikalle pääsääntöisesti erikoissairaanhoidon alueelta lääkärin lähetteellä, mutta toki tulee sitten perusterveydenhuollon puoleltakin potilaita. Ja vastaanotolla se tavoite on todellakin tehdä se palliatiivisen hoidon suunnitelma. Yleensä tämä palliatiivisen hoidon linjaus on siellä erikoissairaanhoidon puolella jo tehty, että paneudutaan tähän hoidon suunnitelmaan sitten enemmän. Ja se hoitosuunnitelma, se tietysti täytyy olla ihan asiakaslähtöistä, potilaan toiveita kunnioitetaan, kuunnellaan, omaisen ääntä kuunnellaan myöskin, ja tarvittaessa otetaan siihen mukaan muitakin ammattiryhmiä, eli tehdään moniammatillista yhteistyötä. Ja siinä vastaanotolla, jos potilas kykenee sinne tulemaan, mutta jos ei kykene, niin voidaan tehdä kotikäynti tai käydä jopa osastolla potilasta tapaamassa, niin käydään läpi ihan kokonaisvaltaisesti potilaan sen hetkinen tilanne, jutellaan hänen kanssaan ihan konkreettisesti siitä sairauden tilanteesta, mikä se siinä hetkessä on, keskustellaan siitä, että hän ymmärtää, missä vaiheessa hän on sairastamassa, ja keskustellaan myöskin niistä oireista ja oireiden hoitamisesta, mikä hänellä on se hankalin oire, niin pureudutaan niihin asioihin. Mutta otetaan toki huomioon sitten ihan tällaiset sosiaaliset
asiat ja psyykkiset ja myöskin hengelliset asiat, jos tarve vaatii vaan. No, poliklinikka tekee tosiaan saumatonta yhteistyötä ihan kaikilla hoidon tasoilla ja ottaa tarvittaessa yhteyttä myöskin kolmanteen sektoriin, jos potilaan hoito sitä vaatii. Mutta ensisijaisesti se tiivis yhteistyö tapahtuu poliklinikan kanssa, tai poliklinikan kanssa yhteistyössä on tämä tehostettu kotiutus sairaanhoitajaryhmä sekä tämä palliatiivisen hoidon osasto. Ja tätä kehittämistä niin tämän hankkeenkin aikana niin on viety eteenpäin tämän jatkuvan parantamisen menetelmällä, eli Lean-filosofian mukaisesti. Meillä on aina viikoittain semmoinen taulupalaveri tämän tehosan, eli tehostetun kotiutussairaanhoitajaryhmän kanssa, sekä osaston niin kuin lääkärin ja osastolla olevan hoitajan edustajan kanssa. Ja me käydään siinä taulupalaverissa läpi kotisaattohoidossa olevat potilaat. Eli se on ihan tuollainen pari metriä leveä ja vähän toista metriä korkea taulu, jossa on potilaat nimetty. Siinä näkyy heidän tietysti nimi, diagnoosi, hankalimmat oireet, toimintakyky, hoitava taho ja onko taustaosasto määritelty, ja yleensähän se on sitten määritelty siinä tilanteessa. No, tämä koulutusten järjestäminen kuuluu myöskin Exotessani palliatiivisen poliklinikan toimintaa ja henkilökunnan osaamisen lisääminen eri tavoin. Aamupäivällä tulikin sitä jo esille, että on saattohoitokoulutusta järjestetty siellä Saimaan ammattiopistossa, mutta tämä on nyt sitten uusi asia, tämä saattohoitopassin kehittäminen, joka on nyt just meneillään, eli se on tosiaan tarkoitus aloittaa pilottiryhmällä ensi vuoden alusta, ja sehän niin kuin keskittyy se opintosisältö A, B ja C-tason osakokonaisuuksiin. Ja verkostotoiminnan ylläpitäminen ja kehittäminen on ihan jatkuvaa poliklinikan työtä. Myöskin siellä maakunnissa ne pienet omat verkostot on muodostettu. Ja Exotehan, tai palliatiivinen poliklinikka niin kuin palvelee koko Exoten aluetta. Et tuntuu siltä, että itse kun olen siinä sairaanhoitajana, niin olen semmoinen niin kuin keskusyksikkö, joka on vähän niin kuin joka suuntaan ja monella tasolla niin kuin yhteydessä. Ja tuossa jäi vielä mainitsematta ne hoitopuhelut, eli potilaan kanssa, kun tehdään se palliatiivisen hoidon suunnitelma, niin sovitaan myöskin siitä jatkoyhteydenpidosta. Ja hoitopuhelujen niin kuin muodossa minä soittelen näille potilaille, ja he tietenkin voivat soittaa minulle takaisin aina kun tarve vaatii, mutta se selvästi kannattelee heitä pärjäämään siellä kotona pidempään ja todennäköisesti vähentää ihan merkittävästi niitä ensiapukäyntejäkin. Et kyllä kokemuksen perusteella tämän puolentoista vuoden aikana niin olen ihan huomannut, että tämä toiminta on todellakin tarpeellista palliatiivisen ja saattohoitopotilaan hyvän elämänlaadun tukemiseksi. Ja jos jotenkin haluaisi vetää yhteen tätä kotisaattohoidon onnistumista, niin kyllä se varmaan olisi se moniammatillisuus ja suunnitelmallisuus ja ennakointi. Kiitos. Kiitos. Tärkeä aihe ja entistä enemmän tulee tietysti ajankohtaiseksi, koska tämä ihmisten oma toive kuolla siellä kotona niin kasvaa jatkuvasti. Olisiko kysymyksiä tai kommentteja? Oiva tilaisuus nyt esittää kotisaattohoidosta. Nostakaa käsiä ihan kunnolla ylös. Täältä on vähän vaikea nähdä, kun tuo valo heijastaa aina, että jos jollain on halua. Sillä aikaa, kun mietitte, niin mä itse voisin kysyä, kun sanoitte, että sitten kun kuolema on tapahtunut ja menette mahdollisesti sinne kotiin, niin mistä asioista siellä keskustellaan eniten?
Kyllä monesti varmaan riippuen tietysti hyvinkin paljon monesti saatetaan käydä läpi sitä sairautta, mutta että monesti sitten palataan jo niin kuin kuolleen ihmisen siihen persoonallisuuteen ja käydään hänen niin kuin sitä elämää läpi. Mutta että monesti käydään se sairauskertomus tavallaan niin kuin ensin läpi ja aloitetaan siitä, ja jos siitä on jäänyt jotain niin kuin mielen päälle, mikä on jäänyt kaihertamaan, niin monesti se lähtee niin kuin siitä. Joo, entäs miten sitten työntekijät keskenään, miten te tuette toisianne? Kyllähän jäikin tuossa sanomatta, että monesti sitten kun kuukauden kuluttua on tämä tavallaan sinne kotona se tavallaan se jälkikeskustelu, niin yhtä tärkeä on myös tämä henkilökunnan jälkipuintitilaisuus. Sehän nyt tietysti riippuu vähän yksiköstä ja paikkakunnasta sun muusta, mutta että kyllä se on tärkeä ja varmaan taas riippuen esimiehestä ja työyksiköstä ja tiimistä, miten tämä tilanne tai asia hoidetaan, mutta että uskoisin, että hoitoalalla yleensäkin niin paljon jo keskustellaan ihan siinä työn ohessa, eli sitä puretaan jo tilanne kerrallaan. Joo, ja täällä on tullut viestiseinään yksi kysymys, eli kuinka vapaaehtoiset ovat mukana Kouvolassa ja Eksotessa kotisaattohoidossa ja kuka tätä toimintaa koordinoi? No, eli sivusinkin tuossa tällä hetkellä Kymenlaakson syöpäyhdistyksen kanssa tehdään tiivistä yhteistyötä ja heillä on hyvin vankka tämä tukihenkilösysteemi, eli kerta viikkoa on tämä tällainen tukihenkilöpäivystys itse asiassa pilottina lähtenyt toimimaan siellä tukiosastolla, mutta heillä on myöskin tukihenkilöt muuten toiminnassa mukana. Sitten meillä on tällainen tämän asian tiimoilta kokoonnuttu nyt, mitähän me uskaltaisin sanoa, että valehtele, olisiko puolisen vuotta mietitty tätä saattohoidon vapaaehtoisasiaa muutoinkin, koska sehän vapaaehtoistoimijoita on paljon ja juuri tätä koordinaatioasiaa mietitty, että miten se saataisiin niin, että niitä ei ole villin lännen tavoin joka puolella, mutta se on nyt vähän niin kuin vaiheessa, että olisi tärkeää juuri, että se saataisiin koordinoitua niin, että kysyntä ja tarjonta kohtaisi. Vastaat sinne Eksoten. Joo. No, Eksoten puolesta voin kertoa, että siellä palliatiivisen hoidon osastolla niin käy säännöllisesti kerran viikossa Saimaan syöpäyhdistyksestä tukihenkilö. Se voi olla vertaistukihenkilö tai saattotukihenkilö. Osastolla jo valmiiksi vähän kartoitetaan, että kenen luo se tukihenkilö voisi mennä käymään. Ja monta kertaa käy niin, että sieltä löytyykin semmoisia potilaita, jotka tykkäävät, että voisi tulla kyllä toistekin. Ja siitä lähtee se heidän semmoinen hoitosuhde. Tai eihän se hoitosuhde, se on se tukisuhde sitten käyntiin. Mutta aina kun tulee niin kun se tunne, että tämä potilas voisi hyötyä tämmöisestä tukihenkilöstä, sitä keskustelujen myötä niin kun kartoitetaan, pidetään ne tuntosarvet herkkänä ja ehdotetaan sitäkin mahdollisuutta, niin tartutaan ihan saman tien sitten toimeen ja potilaan luvalla voidaan ottaa sitten esimerkiksi sinne syöpäyhdistykseen yhteyttä, jonka neuvontahoitaja järjestää sitten tukihenkilön. Mutta tuossa kun sivusin siellä poliklinikalla, että käydään se taulupalaveri aina kerran viikossa läpi, ketä saattohoidettavia siellä on, niin siihen liittyen vielä palaan pikkuset edelliseen aiheeseen, eli kartoitetaan, mikä meni hyvin niissä saatoissa, mitä on viimeisen viikon aikana ollut, mitä kehitettävää on, eli sen Lean-filosofian mukaisesti, niin kehitetään sitä meidän toimijoidenkin toimintaa. Mutta se, että poliklinikalla, kun potilas ja hänen läheisensä tulee vastaanotolle ja puhutaan hyvin kokonaisvaltaisesti siitä hänen tilanteestaan, niin myöskin siellä saattaa tulla sitten esille, että tukihenkilöstä voisi olla hyötyä potilaan hyvinvoinnille. Ja
Ei muuta kuin tuumasta toimeen taas ja yhteys sinne syöpäyhdistykseen. Mutta syöpäyhdistyksen tukihenkilötoiminnan lisäksi myöskin SPR, niin SPR:llä on tällainen piristäjätoiminta ollut ainakin Lappeenrannassa käytössä, niin piristäjiä käytetään ihan hyödyksi tämmöisen normaalin niin kuin virkistystoiminnan muodossa. Että he voivat ulkoiluttaa, he voivat lukea lehteä, he voivat pitää muuten vaan seuraa tai lähteä vaikka käymään teatterissa, jos tämmöinen palliatiivisessa vaiheessa oleva potilas vielä jaksaa. Ja siellä olette suunnittelemassa ja kehittämässä tätä saattohoitopassia. Ja nyt jos katsoo tuota meidän äänestyksen tulosta, niin näyttäisi siltä, että osaamista saattohoidosta kuolevan asukkaan kohtaamisesta tarvitaan. Kysyisinkin yleisöltä, että missä asiassa erityisesti tarvitsisitte sitä koulutusta ja osaamisen vahvistamista? Haluaako joku sieltä sanoa mielipiteensä? Lisäisin myös tässä, kun Kouvolassa kartoitettiin myös näitä koulutustarpeita, niin tärkeänä nähtiin myös läheisen kohtaaminen. Että ei pelkästään kuolevan, vaan läheisenkin kohtaaminen. Tärkeä huomio. Ei ole ihan helppoa sekään. Onko jollain joku toive? Hiljasta on. Onko teillä antaa jotain näkemyksiä siitä, että mikä olisi sellainen aihealue tai aihealueet, johon erityisesti toivotaan osaamisen vahvistusta? No ainakin niissä meidän kyselyissä oirehoito nousee aina hyvin merkittävästi esille. Joo, kiitos. Ja vielä hyvänä kakkosena, että kyllä se kuoleman kohtaaminen ja kuolevan kohtaaminen, se on vaikeaa. Se on vaikeaa, jos on omaiselle, läheisille, niin kyllä se on vaikeaa hoitajillekin, ja siinä meillä on niin kuin paljon itse tutkiskelun paikkaa. Ja se, että miten me itse niin kuin siihen kuolemaan suhtaudutaan, niin se auttaa tietysti ymmärtämään tässä asiassa. Joo, kiitos. Joo. Ilman mua. No niin, saadaanhan teidät vähän puhumaan täällä. Ihan mielenkiinnosta, että millä lailla te saatte siellä Kouvolan seudulla niin sitten nämä saattohoitopotilaat niin kuin sinne kotiin, ja millä lailla niin kuin, onko ne omaiset ja tämä itse kuolevakin niin valmis heti siihen, että tänne kotiin haluan, kun toisaalta lähtee sitten viime metreillä sinne sairaalaan, kuin teillä käy? No niinhän se on, että näin voi käydä. Niin. Että nyt en muista ihan tarkasti niitä lukuja, että nimittäin niitä laskettiin just, että paljon oli saattohoitoja ja kuinka paljon oli niitä kotikuolemia, koska kotikuolemiahan ei läheskään ollut niin paljon kuin oli kotisaattohoitoja. Että paljon käy juuri niin, että viime metreillä sitten läheisille tulee se ahdistus ja sitten on se pilliauto pihassa ja lähdetään sinne sairaalaan. Se on ihan totta. Täällä Lahdessa täällä, me ollaankin Helsingissä nyt, mutta Lahdessa niin noin 3-4 vuotta sitten ei ollut ollenkaan harvinaista, niin kun kotona saatettiin niin kuolemaan asti. Nyt on jotenkin niin kun arkaannuttu siinä, että lähdetään sitten niin kun lopussa kuitenkin sinne sairaalaan, vaikka meillä olisi niin kuin varmaankin ammattitaito kasvanut ja tietse niin kuin tuntosarvet siihen hommaan, että olisi ehkä jollain lailla paremmatkin resurssit. Paitsi että meitä on yövuoro otettu pois, niin se on yksi iso juttu, että se ei niin kuin onnistu sitten vaan. Mutta että vähentynyt se, että uskaltavat jäädä kotiin ja tiedätkö, että sitten niin kuin minä olen nähnyt sitä, niin että laitetaan siinä se pyhä puku päälle tai mikä ollaan mekko varattu ja tälle kuolleelle he pesee ja laittaa ja touhua suku siinä ja me sitten käydään hakemassa kamat pois. Ja varmaankin just se, että lähteekö jo ihan sieltä, että tavallaan tehtäisiin näitä päätöksiä tarpeeksi ajoissa, niin tultaisiin kotiin ajoissa, tehtäisiin
saataisiin tehtyä se luottamuksellinen suhde jo hyvissä ajoin, että olisi sitä aikaa tehdä sitä työtä siellä kotona, että luotettaisiin puolin ja toisiin meni silloin se työ kantaisi ehkä hedelmää niin, että, mutta sitten tietysti sekin, että ei se ole niin kuin, mitenkäs sen sanoisi, että sitten välillä tuntuu, että ajatellaan, että jos ne pari viimeistä päivää ollaan siellä osastolla, että se on niin kuin menetetty peli, että ei se niinkään ole. Että, ei se ole niinkään, ei. Mutta ne on kyllä, täytyy sanoa, niin, että ne on todella rohkeita, jotka sitten niin kuin on loppuun asti, että tai sitten ne on niin elämänmyönteisiä ihmisiä, tiedätkö, että ne haluaa kokea sitten se rakkaansa kanssa senkin loppuun asti. Okei. Joo. Eipä mulla muuta. Joo, kiitos. Ja.